Hyvää aamua, iltaa, iltapäivää, mitä tahansa siellä onkin, milloin kuuntelette tai jopa katsotte. Meillä on tänään erityisvieras, Isolan Ville. Varmasti monille on tuttu ja hän tulee kertoa meille vähän faktatietoa kehonrakennukseen liittyen, jota on tieteellä tuettu. Toisin kuin useimmat, mitä mä sanon, ei ole useimmiten tieteellä tuettu. Eli saattaa tulla mielenkiintoista keskustelua, jota bro science mun puolelta ja sieltä vähän enemmän faktatietoa. Tosiaan tervetuloa, ja tuossa matkalla kun tulin tänne, niin oli sellainen lapsellinen innostus päällä. Jotenkin tuntuu, että tästä tulee tosi hyvä jakso. Mä yritin mietin, että kun esittelen sinua, niin sinulla on niin paljon nimikkeitä, mikä työn puolelta, minkä voisi sanoa, vissi ihan lähiaikoina syksyllä professori vai tohtori, ja sit sä oot puolustusvoimille ja sit sä oot SFUlla. Sulla on niin paljon siitä taustaa ja työn puolesta niitä työnimikkeitä, että mä oikeastaan jätän sen sinulle, niin kerrotko kuka Ville on? Joo. Ja hei, kiitoksia kutsusta podcastiin. Olen äärimmäisen iloinen, kiva päästä keskustelemaan oikeasti nyt siitä ytimestä, kehonrakennuksesta, ja tää on parasta. Mutta joo, tosiaan onhan tässä vaikka mitä tehtävänimikkeitä taustalla, mutta siis lyhyesti Isolan Ville, kotoisin Oulusta tai tarkemmin Kempeleestä, Pohjanmaalta. 2011 muutin Lahteen. Silloin Puolustusvoimien urheilukouluun töihin, ja sieltä se matka on vienyt sitten niin, että edelleen asun Lahdessa, mutta työpaikka on vaihtunut matkan varrella ja tällä hetkellä on puolustusministeriössä ja teen työtä tämän Suomi liikkeelle -hankkeen kanssa, ja tarkoituksena on saada kutsuntaikäisiä nuoria liikkeelle ja aktivoitumaan. Mutta se on mun päiväduuni, mutta sitten myös yhtä lailla niin paljon työtä teettää, ja 10 vuotta nyt sitten Suomen Fitnessurheilu ry:ssä toiminnanjohtajana. Ja sitten myös kansainvälisessä lajiliitossa, niin siellä on valmentajakomitean pääsihteeri, ja mun tehtävänä on kehittää maailmanlaajuista valmentajakoulutusta nyt sitten IFBB:ssä. Ja sitten lisäksi myös tarjoan tässä Pohjoismaiden valmentajille niin koulutusta ennen kaikkea niin tämän oman Nordic Academyn kautta. Ja tosiaan syksyllä tarkoitus olisi kirjoittaa loppuun oma väitöskirjatutkimus. Teen siis väitöskirjaa Jyväskylän yliopistossa, ja aiheena on nimenomaan kehonrakennus ja fitnessurheilu. Erittäin mielenkiintoista. Tuossa tuli aika paljon työnimikkeitä, tehtäviä ja osaamista jo. Ja me halutaan myös vähän enemmän aina olla kiinnostuneet meidän vieraista myös siinä sosiaalisessa elämässä. Ja. Noiden asioiden lisäksi, mitä sun arjessa liikkuu, niin mitä muuta sun arkeen kuuluu kuin tämä työkuvio? Joo, kiitos kysymästä. On 3 lasta ja puoliso. Ja mitäs me kaiken sillä minun kiireiden keskellä niin pyöritetään sitten sitä arkea. Ja 2 poikaa ja 1 tyttö. Ja on siinä tekemistä. Että se on sitten aivan oma kuvionsa. Ja mä vähän tietoisestikin pidän ehkä sen tietyllä tapaa sitten pereasiat pereasiana, ja sitten on näissä sitten kehonrakennuksen ja fitneksen osalta niin on sitten Framilla, jos on. Meillähän on minulle ja sinulla muutakin taustaa kuvaa tässä podcastissa olemista. Me oikeastaan sunkaan myös treenataan usein nykyään. Niin sanotaan näin, että myös itse treenaat salilla. Kyllä. Niin se harrastus myös sulla on, ja joo, sä tykkäät selvästikin sitä myös vapaalla ajalla tehdä. Joo, kyllä se on, ja onhan se oli oikeastaan 16-vuotiaana, voisi sanoa, että kunnolla salikärpäinen puras. Ja on tässä matkan varrella ollut näin lähellä, että mä itse lähde kilpailemaan. Mutta nyt sitten työt Fitnessurheilu ry:ssä ja muuten kun on päässyt valmentamisen kautta niin lähelle sitä kilpailemista, niin en sitten koe, että se antaisi ainakaan tällä hetkellä mitään semmoista, että kannattaisi lähteä siihen. Se on niin oma projektinsa, että tietäisi, että pitäisi olla elämä sen verran
tasapainoisempaa tai vähemmän projekteja, niin sitten voisi ehkä lähteä siihen. Kyllä. Mutta katsotaan. Todennut, että se on sen verran hullua hommaa, että ei mitään järkeä lähteä mukaan. Sekin. Se on melkein koko päivästä hommaa, melkein. Niin. No. Sitten semmoista kysymystä kiinnostaa meitä ja varmaankin katsojia. Kuinka monessa fitneksen kautta vodaukseen liittyvässä tutkimuksessa olet ollut itse mukana suoranaisesti tai ihan itse sitä tekemässä? Joo. Epäsuoraa tai suoraa? Hyvä kysymys. Me 2016 järjestettiin ensimmäinen tutkimus Jyväskylän yliopistossa, jossa tutkittiin suomalaisia fitnessurheilijanaisia. Ja siitä aineistosta mä tein muun muassa mun pro-gradu-tutkielman ja sitten on tullut myös useita kansainvälisiä artikkeleja. Mutta se käsitteli vain naisia. Ja nyt sitten 2019, 3 vuotta myöhemmin, niin kun hain jatko-opintoihin eli lukemaan väitöskirjaa ja tekemään väitöskirjaa, niin kerättiin uusi aineisto ja otettiin myös miehet siihen mukaan, jolloin 2019 ja 2020 niin meillä oli naisia ja miehiä siinä. Ja se on niinku se tavallaan se, että minä olen toteuttanut sen pääjehuna ne aineiston keräykset ja niistä on sitten tullut useita kansainvälisiä artikkeleita, mutta tuossa tarkastin, että mulla on tällä hetkellä nyt on 13 tutkimuksessa niin kuin mukana nimenä ja ihan tämän vuoden aikana tulee varmaan semmoinen 3-4 vielä lisää, jolloin kyllä mulla niin kuin kohta on se noin 20 täynnä vähän reilukin ja sitten mä haen dosenttuuria aikanaan, että olisi sitten fitness-dosentti. Siinä on paljon tutkimuksia. Niihin tällä podcastilla ei pystytä tarkemmin menemään, mutta jossain vaiheessa kyllä kovasti kiinnostaa, että mitkä ne 13, mitä mainitsit ja mitkä ne kaikki lisää on tulossa, niin mihin ne liittyy, mutta se vie sitten omaa aikaansa ehkä Kyllä. toisella jaksolla. Nyt ehkä Valtterikin pääsee vähän enemmän ääneen, niin mennään tähän meidän osa 2. Me tässä ollaan Valtterin kanssa oikeastaan paljon puhutaan ja sitten meillä on myös saman alan paljon ystäviä, joiden kanssa analysoidaan ja puhutaan paljon. Niin tämmöinen asia usein nousee esille, että vanhoina aikoina on uskottu johonkin juurtuneeseen metodiin, harjoitustapaan. Ja tässä vuosien varrella, kun ollaan niitä tutkittu, niin mitä mieltä sä oot, mitkä on todettu sitten niin sanotusti vääräksi tai ei niin päteväksi ja mitkä ovat edelleen ne, mihin aikoinaan niihin on uskottu ja edelleen toimii nykyäänkin, niin minkälainen käsitys ja mielipide sulla on asiasta? Joo, toi on tosi laaja kysymys ja ehkä mä pohjustasin sitä asiaa niin, että tuossa 2000-luvun alussa tai varsin 2010-luvun jälkeen niin tämmöinen evidence-based fitness tai evidence-based bodybuilding suuntaus niin kuin lähti kasvuun kovaa vauhtia. Niin tiedeyhteisössäkin 2013 tuli niin kuin ensimmäinen semmoinen case study näistä nykypäivän kehorakennuksesta. Ja paljonhan on tehty tutkimuksia silloin 2000-luvun, niin kuin ennen 2000-lukua ja niin kuin yksittäisillä kehorakentajilla. Mutta tämmöinen, niin kuin, voisi sanoa, että tämmöinen tieteeseen pohjautuva tutkimus, mutta sitä kautta myös valmennus sai niin kuin alkunsa tuossa 2000-luvun paremmalla puolella. Ja sitten se on paljon saanut kritiikkiä siitä, että ei niin kuin, et voi treenata lukemalla tutkimuksia tai et voi valmentaa lukemalla vaan tutkimuksia, ja se on ihan täysin totta. Ja täytyy myös muistaa se, että meillä on niin kuin tässä aikojen saatossa ollut äärimmäisen kovia kehorakentajia ja urheilijoita, niin vaikka ne eivät olekaan niitä lukeneet niitä menetelmiä mistään tutkimuksesta, niin kyllähän ihminen oppii tekemään asioita oikein itsestään. Tarpeeksi kauan kun hakataan päätä seinään, niin sieltä löytyy se oikea menetelmä. Niin, tässä on käynyt aika hauskasti silleen, että itse asiassa niin kuin monia treenimetodeja tai ravintojuttuja on niin kuin tälle jälkeenpäin tiede havainnut, että tämä olikin hyvä asia. Että eikä pelkästään niin, että niitä on evidence-based suuntaus tarkoita sitä, että se kumoaa niitä, mitä vanhat podarit on tehnyt, vaan nimenomaan mä näen, että se on enemmän niin kuin vahvistaa vaan, että hei, te olette tehneet ihan oikein.
Kun on menetelmät kehittynyt tutkimuksessa ja sitä kautta se on parempaa, mutta yleisesti voi sanoa, että tiede on kehittynyt paljon ja niin kuin se tieto on kehittynyt paljon niin kuin kehonrakennuksessa. Ja jopa uskalla väittää, että ei niin kuin monessakaan lajissa niin paljon ole tavallaan menty eteenpäin, mitä ehkä kehonrakennuksessa on menty, jos ajattelee viimeisen 20 vuoden aikana. Niin, ehkä sen takia, että kehonrakennus on niin uusi laji periaatteessa. Niin, joo, se on just, että mikä on sitten uutta mutta joo. Onko joku treenitapa, mä voin jopa esimerkkejä sanoa, muun muassa mitä paljon puhutaankin, tämmöinen broad splitti tai Joo. PPL eli push pull legs. Onko jotain muuta vastaavaa treenimetodia ja tapaa, mikä on ennen toiminut ja nykyään tiede on myös todistanut, että okei, toimii edelleen. Onko joku tietty treenitapa tai metodi? Jos mennään yksittäisiin tälle, niin se voisi sanoa, että mikä on muuttunut tässä niin kuin tieteen myötä, on se, että nykyään ymmärretään, että on hyödyllisempää treenata isossa kuvassa se lihas 2 kertaa viikossa kuin vaan pelkästään kerran viikossa. Mutta se ei tarkoita sitä, että pitäisi aina tehdä 2 kertaa viikossa, eikä ikinä kerran viikossa. Sillä kerran viikossakin on oma paikkansa siinä kehonrakentajan, niin kuin jos ajatellaan kehonrakentajan vuotta. Sillä on niin kuin oma paikkansa. Niin se on ehkä semmoinen, miten ehkä niin kuin treenaaminen on muuttunut, tai se ajatus siitä, mikä on optimaalista treenaamista, niin on se, että tehdään 2 kertaa viikossa ja lisäksi se volyymin määrä tietyllä tapaa. Ja tässä nyt on myös semmoinen, että tämä koskettaa enemmän ehkä naisia, mutta varsinkin niin, että mutta se, että mitä enemmän on volyymia, niin sitä enemmän on lihaskasvua. Tosi, sieltä tulee se raja vastaan, että liikaa on liikaa ja sitten se lähtee vaan laskemaan. Se on jännä, kun musta tuntuu, että niin naiset kestää paljon enemmän volyymiä kuin miehet. Joo, se on ihan totta. Perustuuko se siihen, että naisilla on enemmän niitä hitaita lihassoluja? Joo, se on varmasti se yksi suurin tekijä siinä. Mutta se on ihan tämmöinen niin kuin fysiologinen. Äärimmäisen mielenkiintoinen kyllä toi asia. Kyllä. Mutta sitten noista treeniohjelmistakin loppujen lopuksi, niin kuin, mun mielestä ainakin on silleen, että siis kaikki ohjelmat periaatteessa niin kuin toimii, kunhan se, niin kuin, se pääasia on se, että sä itse tykkäät siitä, koska niin kuin, vaikka me tehdään kuinka mahdollisimman optimaalinen upper-lower, tämä upper-lower on nykyään se trendaavin, niin ohjelma jollekin, sit jos ei tykkää tehdä sitä, niin se on ihan pommin varma juttu, että se ei toimi. Kyllä. Ja tässä on nimenomaan, jos mennään tähän, että kuinka useasti on optimaalista ja kenelle on paras volyymi, vaikka niin kuin tällä hetkellä me tiedetään tutkimuksista, että tämmöinen niin kuin minimimäärä volyymia olisi 4 työsarjaa viikossa. Sillä saadaan niin tutkimusten mukaan jo niin kuin lihaskasvun vaikutuksia aikaa. Mutta sitten taas suositus on 20-30 työsarjaa viikossa. No Per lihasryhmä. Niin. Okay. No me ymmärretään se, että jos me otetaan 30 työsarjaa per lihasryhmä ja me yritetään joka viikko tehdä jokaiselle lihasryhmälle se 30, niin ei tule tapahtuu, koska ne meidän treeniohjelmat on niin pitkiä, että siellä joutuisi 3 tuntia viettää siellä salilla, jolloin on niin kuin pakko periodisoida sitä harjoittelua niin, että vaikka seuraavan 12 viikon aikana teet olkapäitä sen 20 sarjaa, 30 sarjaa, ehkä jopa, sitten muita teet vähän vähemmän. Ja sitten taas seuraavassa blokissa niin teet sitten muuta, eli sillä tavalla kierrättää sitä, koska se sillä pääsee niin todennäköisesti niin kuin optimaalimimpaan ja nopeampaan kehitykseen kuin se, että tekisi aina vaan vaikka 10. Silläkin kehittyy, ei se sitä tarkoita. Mutta vielä niin kuin tähän lisätäkseen se, että kun siinä on hirveästi yksilöllisiä eroja ja vielä lihasryhmäkohtaisia eroja niin, että jollekin 6 työsarjaa on etureisille ihan niin kuin juuri sopiva määrä, jollekin se on liian vähän, joku tarvii 12 työsarjaa, kun taas se sama tyyppi, jolle se oli 12 reisille, niin sille on vain 6 rinnalle on sopiva. Niin tästä päästään siihen, että se pitää olla todella yksilöllinen treeniohjelma ja valmentaja pitää olla läsnä siellä, joka koko ajan niin kuin träkkää sitä harjoittelua ja seuraa, että no niin, nuo lihasryhmät kehittyy tuota tahtia ja nuo lihasryhmät tuota tahtia. Me ei voida tutkimuksista vaan katsoa, että no okei, tämä tutkimus sanoo, että 10 ja 16 työsarjaa. Ei, vaan meidän pitää mennä sinne salille, ruveta tekemään. Käytännössä. Niin, ja ruveta tekemään ja seuraamaan. Että okei, tuolla 16 työsarjalla se ei vastannutkaan tähän, se oli liikaa, vähennetään sitä vähän. No niin, nyt se rupeaa näkymään se kehittyminen.
Pointti on se, että niinku, tuossa korostuu se yksilöllisyys, mutta sitten niinku se, miten mä itse näen nuo tiedejutut, on se, että niinku, jos lähdet auttamaan jotain toista henkilöä, niin lähde liikkeelle siitä, että anna se tiedelappu, että mennään näin, että tälle ollaan osoitettu, ja sitten siitä lähdetään sitten modaamaan sitä pikkuhiljaa. Kyllä. Se on se niinku fiksuin tapa mun mielestä niinku nähdä noita tietoja. Juuri näin. Niin kuin mä sanon kaikille niin kuin valmentajakoulutuksessa, että mitä tämä tiede kertoo, niin tämä helpottaa sun päätöksentekoa. Tämä on sulle valmentajalle työkalu, että kun sä rupeat miettimään sitä treeniohjelmaa nyt sille sun valmennettavalle, että laitanko mä nyt sille, monta liikettä mä laitan rintaa, montako sarjaa ja monta kertaa viikossa, niin sä tarkastat sieltä, että okei, no tiede sanoo tällä hetkellä näin, selvä. Mutta tässähän päästään myös siihen, että jos sä lähdet suunnittelemaan treeniohjelmaa, sun pitää kysyä siltä asiakkaalta ensimmäisenä, että no, monta kertaa viikossa sä voit käydä edes salilla. Jos sä sanot, että mä en pääse 3 kertaa, niin sitten sä rupeat tekemään heti kompromisseja. Kyllä. Ja siitähän tää on niinku hienoa, että tää on niin yksilöllistä ja se valmentaminen ja ylipäätään se optimin löytäminen, se on niin todellakin henkilökohtainen. Joo. Sitten tämä niinku 20-30 sarjaa viikossa, niin onko nämä tutkimukset niinku tehty silleen, että se on niinku oikeasti vedetty niinku failureen nämä sarjat? Joo, no tässäkin on hyvä tunnistaa se, että jos tutkimus sanoo näin, että minkälaisesta tilanteesta se tulee, se on niinku, siinä on vedetty useita tutkimuksia yhteen ja katsotaan, että paljon ne on tehnyt niitä sarjoja ja sitten vaan katsotaan sitä lihasmassan määrän kasvua ja sitten kun nähdään, että okei, mitä enemmän, niin sitä enemmän. Mutta se on niinku, se sitten, että miten se tuodaan sinne, sopiiko se just sulle, niin se ei välttämättä, koska sä et pääse kuin 5 kertaa viikossa salille ja sulla on muuta elämää ja vastaavaa. Niin se on niinku, että miten se tutkimustulos tuodaan siihen yksilöön, niin siinä pitää olla se valmentaja tai sitten niinku kriittinen ajattelu välissä, että no niin, mikäs on nyt sitten järkevää. Tulee tästä kriittisestä ajattelusta mieleen, että mikä tämä uusi tutkimus, 52 sarjaa etureisille viikkoa ja koko ajan mennään vaan ylöspäin kasvunkaan. Niin, Kyllä. Siinä varmaan ainakin itse kyllä niin kuin, mä varmaan, siis hermostuisi varmaan ihan järkyttävässä rasituksessa mulla, että mä tekisin niin etureisiin 52 sarjaa viikkoa. Kyllä. Tai no oikein mä en tiedä, onko tehnyt vaan niin reitilennuksia siinä vai? Niin, joo, en mäkään muista sitä, mutta tunnistan kyllä, mutta tästäkin mun mielestä se, miten sitä pitää niinku tulkita, ottaa salille, niin ajatus se, että okei, mun pitää niinku pyrkiä kasvattamaan sitä niinku ajan saatossa sitä sarjamäärää, työsarjan määrää, mutta missä se minun niinku thresholdi on sitten sille, että mikä on riittävästi ja liikaa, niin vain sinä sen tiedät, ei mikään tutkimus voi sanoa sitä. Tuosta tekee haastavaa se, että jos sä kuuntelet paljon niin ammattilaiskehorakenteja, niin ne monesti sanoo, että niin mitä kokeneempi sä oot, sitä vähemmän sarjoista tarvit. Niin siinähän menee taas ihan eri suuntaan. Niin niiden mielestä edes laskee sitä sarjan määrää, ei nostaa. Kyllä. Että niin kasvatetaan lihasta. Tullaanko tässäkin niin sitten johonkin, että semmoisen, että mitä kokeneempi treenaaja saat, sitä enemmän saat irti niistä sarjoista? Joo, se on just semmoinen, mikä sitten taas, mikä muuttaa tätä tulokulmaa heti tai sitä tulosta. Ja nimenomaan niin, että kun sitähän treenikokemushan, joka treenihän opettaa sinua. Susta tulee parempi treenaaja joka toistolla. Just sun hermosto kehittyy ja sun sähkö johtaa paremmin siihen lihakseen ja sä pystyt supistamaan sen lihaksen tehokkaammin. Niin just se, että sulla voi kääntyä se tilanne niin, että jos sulla 3 vuotta sitten se sun optimaalinen volyymi oli se 30 työsarjaa olkapäille, niin tällä hetkellä sä oot niin oppinut treenaaja, että sulla on enää 20 tai sulla on jopa 10. Se voi olla tää on niinku ihan todellista. Niin ja siinä periaatteessa että se hermotus niinku kasvaa ja siinä kestää hirveän kauan. Siis, eikö siitäkin taitaa joku tutkimus olla, että se on joku vähän reilu 3 senttimetriä, mitä se hermosto niinku kasvaa vuoden aikana. Niin sehän kasvaa siis aika vähän. Eli ihmisiä nyt siellä, ette voi olettaa, että osaatte niin kuin heti 2 vuoden jälkeen hermotatte kaikki ihan äärimmäisen hyvin, koska se hermosto kasvaa niin hitaasti. Eli niin kuin, älkää turhautuko ihan hirveän nopean treenaamisen kanssa, että se vie aikaa. Mullakin nyt se, että mä treenaan mun latseja, mä oon kumminkin käynyt salilla nyt varmaan 13 vuotta. Ja musta tuntuu, että niinku, mä oon nyt 13 vuoden jälkeen oppinut, että miten niitä hermotetaan. Kyllä. Ei jäätä. Kyllä. Mutta sen näkee myös sun harjoittelussa, mitä tuossa salilla näkee, niin
Se on täysin erilaista, niin kuin, aivan todella hieno näköistä. Mutta tuohon liittyen me ollaan sun kanssa puhuttu joskus vapaalla ajalla salilla siitä sanasta harjoitettavuus. Niin tuossa kun kerroit siitä, että se ihminen vaan oppii ja tulee kokemusta ja hermottaa paremmin, niin puhuttiin siitä, että nykyään kun itsekin teen 2 työsarjaa vaan per lihas ja se vastaa oikeasti, per liike, niin se vastaa siitä, mitä esimerkiksi vielä viime vuonna tein 5 sarjalla. Niin sitten mun mielestä sä toit esille just tuon asian hienosti. Kyllä. Se harjoitettavuus kasvaa urheilijassa. Kyllä. Se on hyvin mielenkiintoinen kyllä. Kyllä. Mutta tämä niinku juontaa sitten juurensa, kun monesti just aina niinku heitetään vasta-argumenttina, että Dorian Yates hän reenasi vaan 1 kovan sarjan ja sitten muutaman noususarjan. Pääsääntöisesti se oli hänen treenaamistaan. Et miten se voi olla, että hän oli moninkertainen Mr. Olympia ja niin hyvä. Niin se on nimenomaan se, että tämä harjoitettavuus tulee niin hyväksi. Kyllä. Ja sitten vielä myös huomioitava se, mikä ei niin kuin tässä tutkimuskontekstissa ota huomioon, että kun on podari ja sillä totta kai kun treenipainot on noussut vuosien saatossa, niin se treenipaino alkaa olla niin kova, että sä et voi edes tehdä 5 sarjaa kyykkyä sillä painolla, koska se on niin massiivisesti suurempi kuormitus koko kropalle, kun se olisit tehnyt sitten 8 sarjaa 5 vuotta sitten, kun se oli paljon pienemmillä painolla. Kyllä. Niin se kokonaiskuormitus itsessään on niin erilainen. Tuossa on hyvä, että puhutaan tuosta, että mennään sinne harjoittelemaan, ollaan niin kuin joka sarjalta parempia, koska musta tuntuu, että moni menee niin kuin salille vaan, niin kuin ne menee vaan tekemään. Ja ehkä ymmärrä sitä, ja siis niin kuin mäkin olen tehnyt tosi paljon sitä, mutta mä oon nyt alkanut oppia enemmän siihen, että jos mietitään, että meillä on joku vaikka koripalloilija, se menee heittämään niitä kolmosia, niin se harjoittelee niitä kolmosia, sillä on koko ajan tarkoitus harjoitella sitä heittoa. Kyllä. Eihän se salille, niin kuin, jos on tarkoitus olla parempi, niin se mene vaan jotain tekemään siinä, vaan sä niin kuin mietit tarkkaan, että mitä sä teet siellä ja sä yrität niin kuin kehittyä sitä kautta. Mutta sitten taas, sitten jotkut sanoo, että nämä tyypit, ne menee vaan niinku jotain Brent Warren, että se paiskoo siellä vaan rautoja menemään hirveet tahtiin. No, siitä kun on tarpeeksi genetiikkaa, niin sitten voi tehdä vähän mitä haluaa siellä salilla. Kyllä. Kun hengittää, niin kasvaa. Mä haluaisin tuohon, puhuttiin äsken tutkimuksista ja siitä, kuinka tulokset tuodaan esille tai julkisuuteen, niin onhan yleisesti kuitenkin niin tutkimuksissa, missä vaikka sinäkin olet ollut mukana, niin että esimerkiksi Valtteri lähinnä haki sitä ja kysyi, että oliko ne kaikki työsarjat niin kuin failureen viety, niin annetaanko kuitenkin tutkimuksissa että ohjeet, että mennäänkö failureen vai ei ja kuinka monta sarjaa tehdään, eli lähinnä haen siitä, että onko siellä niin sanottu sitä, että tutkimuksissa on varmasti tämmöistä virhemarginaalia tai niin kuin hajontaa tai miksi se nyt kutsuisi, niin onko kuitenkin ohjeet yleensä tutkimuksessa selkeät, että jos jotain lihasta harjoitetaan, niin se on X määrä ja viedään failureen tai siihen saakka, eli ohjeiden mukaan? Joo, no totta kai se riippuu aina tutkimusasetelmasta, että voidaan tutkia sitä, tutkitaan, että onko failure-treenaaminen nyt tehokkaampaa kuin ei-failureen treenaaminen, mutta tämä failure-treenaaminen itsessään, tämä on tämmöinen hot topic tällä hetkellä. Ja kyllä se iso konsensus tällä hetkellä on se, että ei tarvitse treenata failureen koko ajan. Ja jopa se, että jos jokaisen sarjan vie failureen, niin se on todennäköisesti, se haittaa sitä kehittymistä. Mutta tämä on toinen asia, miten treenaaminen on muuttunut tässä vuosien saatossa ja miten ehkä tiede on sitä muuttanut, koska 1990 Keijo Häkkinen kirjoitti ensimmäisen suomenkielisen podausoppaan tieteeseen perustuen. Ja siellä oli hyvin tarkasti sanottu, että keurakentäjä treenaa joka sarjan failureen, noin minuutin tauot ja pitää saada kunnon pumppiaikaa. Niin tavallaan, että siitä on tultu aika pitkä matka tähän ja me tunnistetaan tällä hetkellä, että se paras yleisneuvo on, että jätät 1 tai 2 toistoa varastoon. Mutta tässä on myös sitten semmoinen pointti myös, että pitää huomioida se harjoittelijan kokemus ja sen osaaminen. Esimerkiksi aloittelijalle mä sanoisin aina, että treenaa aina failurea, kun ei se oikeasti omaa todellista failurea edes tiedä. Me päästään sillä lähemmäs sitä kovempaa suoritusta, kun sanoo, että teet failurea. Kun taas sitten
oikeasti 15 vuotta kokenut treenaaja, joka oikeasti tietää sen oman limitin ja sen oman feiluren, niin kyllä mä sille sanoisin, että älä nyt joka sarjaa tee feilureja. Että voi olla ehkä kerran blogissa 4 viikossa, sulla voi olla semmoinen viikko, että teet aina viimeisen sarjan feilureja, mutta jätä muuten niistä 1-2 toistoa varastoon. Ja tätähän me pystytään, silleen mä olen ainakin demonut tätä, että miettikääpä, jos meillä on 3 sarjaa leuanvetoa ja ajatus on se, että tehdään feilureja, tehdään ensimmäistä feilureja ja 18 pitäisi tehdä jokaisessa 3 sarjassa. Ja totta kai pitää käyttää lisäpainoja, kun ollaan kokeneita harjoittelijoita. Niin siinähän käy niin, että jos me tehdään se eka sarja heti feilureja, niin ei me saa sitä toista sarjaa tehtyä enää 8. Se on ihan varma. Niin, se tulee vaan 6. No, onko se huono asia? Oota, mä kerron loppu. Sä teet toisella 6 ja sitten se 3. sä teet enää 4 tai 5, kun ei vaan tuu. No sit kun me ruvetaan laskea, okei, oli 8, 5 ja 4. Mitäs se tekee? Mä oon tosi huono matematiikassa. 8, 5, 13 ja plus 17. Kyllä. Niin. Sä teit niinku 17 on se sun kokonaisvolyymikuorma siinä leuanvedossa. Versus se, että olisit tehnyt 3 kasia. 24 kappaletta. Niin. Ja olisit tehnyt vaikka 5 kiloa pienemmällä painolla. Niin kun sä kerrot sen 24 kertaa, niin siis se on vääjäämättä, sä teit enemmän työtä sillä 5 kilon kevyemmällä painolla, kunhan sä sait kakista tehtyä sen 8. Niin se on niin kuin isossa kuvassa, kun meidän pitää niin kuin sitä volyymikuormaa pystyä kasvattaa viikko viikolta, kuukausi kuukaudelta, niin se on parempi tapa jättää vähän vajaaksi, jotta me päästään kehittymään koko ajan. Koska just tuo, että jos me vedetään aina itsemme piippuun, niin me ei pystytäkään suoriutumaan ja saamaan niin kuin samaa kuormaa tehtyä. Tuo on tosi mielenkiintoista. Mielenkiintoista itsekin kokeilla tuommoista. Mä veikkaan, että mulla ei pää kestäisi sitä. On vaan jotenkin niin jumittunut siihen, että on pakko vetää sinne ihan päätyä asti. En mä tiedä, mistä se sitten johtuu, mutta on vaan semmoinen fiilis, että se on pakko tehdä silleen. Vaikka periaatteessa kun mä mietin, että mä teen jotain vaikka 16 toista, se 16 on se, missä mulla menee sinne feilureen, niin kyllä se varmaan 14 kehittäisi. Niin, kyllä. Mutta sitten saisi enemmän, pystyisi varmaan enemmän tekemäänkin. Niin. No onhan hankalia asioita. Joo. 2 asiaa tästä tulee mieleen. Ensinnäkin kerron nopeasti, että mä en ainakaan viime kaudella mitään feilureita hirveästi feilureen reenannut. Että jäi varmasti varasto aina 2-3. Ja 10 kiloa tuli silti lihasta. Juuri näin. Että sekin on varmaan yksilöllistä ja niin kuin sä sanoit, ei tarvitse aina pääty viedä. Ja meillä on varmaan nuoria katsojiakin, niin voisitko vielä pakitetaan taaksepäin, niin kertoo lyhyesti, mitä tarkoittaa failure-treenaaminen tai failure-sana. Joo, no sekin on hyvä kysymys, koska perinteisesti mitä sillä tarkoittaa, niin sitä tarkoittaa sen liikkeen, sen konsentrisen työvaiheen uupumista. Eli jos mä ajatellaan, että hauiskäännössä nostovaihe on konsentrinen ja sitten se laskuvaihe on eksentrinen. Ja sitten taas vaikka vedossa me soudetaan, meidän vetovaihe on konsentrinen ja sitten se, niin kun me päästetään se, niin se on eksentrinen. Ja se konsentrinen tai se failure-treenaaminen tarkoittaa sitä, että vaikka hauiskäännössä niin me uuvutaan, me ei jakseta tehdä sitä konsentrista loppuun. Joo. Ja tässäkin on hyvä niin kuin muistaa se, että se eksentrinen työvaihe vaikka hauiskäännössä, me ollaan noin lähtökohtaisesti 40% voimakkaampia siinä eksentrisessä. Tarkoittaa siis sitä, että jos sä et jaksa nostaa sitä ylös enää, mutta sä todennäköisesti jaksat jarruttaa kyllä sen saman painon. Ja se on ihan luonnollista, se tulee siitä lihastyöt, miten lihakset, lihassolu siellä supistuu, niin se johtuu siitä. Eli failure on niin sanotusti mennä pisteeseen, missä ei enää pysty tekemään. Niin, joo, et enää onnistu tekemään sitä toistoa sellaisena niin kuin aikaisemmin teit. Mutta toikin ehkä hyvä jakaa tekniseen failureen ja absoluuttiseen failureen. Kyllä. Et sitten absoluutti on se, että sitten sä et pysty heijaamallakaan enää saamaan sitä hauiskääntöä. Tekni on se, että sä pelkästään hauiksen väännät, sulle ei mikään muu kehossa liiku. Että sä väännät, ei vaan ei tuu. Kyllä. Nyt se on failuressa. Kyllä, just näin. Voitaisiin puhua myös loukkaantumisista ja siihen liittyvistä asioista, muun muassa nivelistä. Joo. Paljon puhutaan siitä, että
lihas kasvaa suhteessa niveliin tai lihasvoima paljon nopeammin, niin mitä mieltä sä oot, kuinka tulisi tämä asia huomioida varsinkin niin kuin nivelten huomioiminen treenissä, koska hyvätkin treenaajat, niin kuin tämä kaveri vieressä, niin saattaa voimatasot nousta ihan niin hullusti ja sitten tulee loukkaantumisia ylipäätänsä, niin mitä tämä herättää sinussa? Joo, tuo on hyvä kysymys. Siellä on monta tekijää. Varmastikin mä lähtisin siitä, että se suoritustekniikka pitää olla, ensinnäkin se pitää olla kunnossa ja lähtökohtaisesti niin, että se on aina täydellä liikelaajuudella. Se on aina parempi kuin se, että tehdään vajaata toistoja. Niitä vajaata toistoja voi, ja ne on hyvä käyttää silleen niin kuin työkaluna, mausteena siinä harjoittelussa. Ja sitten taas toiseksi yksi tekijä on myös se, että jos me kuvitellaan sellainen tilanne, että se lihas kasvaa niin kuin liian nopeasti suhteessa sen nivelen vahvistumisen kanssa, mikä on ihan totta, että nivel itsessään, sen aineenvaihdunta on todella hidasta. Se saattaa kestää puoli vuotta tyypillisestikin, että se niin kuin paranee. Ja sitten jopa, että tuleeko siellä niin kuin oikeasti uutta nivelkudosta, kuinka paljon, niin siis joka tapauksessa on todella hidasta. Niin myös siihen nähden niin olisi hyvä kuormittaa niitä tietyllä tapaa vähän niitä niveliä. Eli semmoinen tietyllä tapaa ryskääminen treenaamisessa niin on niin kuin tervettä. Että jos me tehtäisiin niin kuin 5 vuotta vaan täysin putkeen, aivan täydellisellä formilla, eikä mitään ryskäämistä ja mitään, niin se voisi, tästä nyt ei ole tutkimuksia ja näin, mutta tällä loogisen päättelyn perusteella mä voisin kuvitella, että silloin voisi käydä sellainen tilanne, että se lihas kasvaa paljon enemmän suhteessa niiden nivelten kuormitukseen ja sitten voisi tulla niin kuin helpommin loukkaantuminen. Mulla taisi olla mun ryskestrategia, mitä mä oon monta vuotta harrastanut, niin siinä sitten niin paikat kyllä hajosi. Niin. Ei mulle polvet ei ole vieläkään kunnossa, mutta no, se on silleen, että mä oon 25 ja mun pitää niinku rätit jaloissa aina tehdä jalkareenit sen takia, kun en ole polvet muuten kestä, niin on sillä aika huono asia. Niin, kyllä. En ainakaan kellekään suosittele pelkästään sitä ryskäämistä. No ei. Siitä on itse oppinut pois nyt. Kyllä. Ja oikeastaan melkein tuntuu, että niinku, mä saan niinku jopa parempaa kehitystäkin tälleen, että niinku, menee niinku se tekniikka edellä siinä. Joo. Ja just mä itsekin uskon, että niiden nivelten kannalta se on tärkeää se, että on se tekniikka edellä. Niin. Kyllä. Kyllä. Sitten ehkä tähän treenaamisen liittyvä asia vielä. Voisitko kertoa, kun minusta tuntuu, että on aika monelle jotenkin pimennossa oleva. He melkein tietää, mutta sitten ei välttämättä tiedetäkään. Mikä on kardio? Se on kestävyysharjoittelu. Se on kestävyysharjoittelu. Kyllä. Kuulee usein, että nyt minulla on prepin aikana esimerkiksi kardio ja menen kävelylle. Ja sitten kuulee toiselta urheilijalta, että hän menee porraskoneeseen, missä sykkeet varmasti on paljon korkeammat kuin kävelyllä. Näin itse omasta kokemuksesta voisin sanoa. Niin sen takia halusin kysyä, että mikä on kardio ja onko se sitten hyötykävely sitä niin sanotusti vai sun valmennusfilosofiassa myös tai sun tiedon perusteella, niin onko tämmöinen hyötykävely, ulos mennään 30 minuuttia metsää kävelee, niin pidätkö sen niin kuin prepillä urheilijalle kardiona? Tämä on hyvä kysymys. Tämä on laaja kysymys ja mä voisin tästä, tämä on yksi mun lempiaiheesta tällä hetkellä. Siis perinteisesti kehorakennuksessa kardion tarkoitus on ollut ainoastaan dietillä lisätäkseen energian kulutusta. Jotta me saadaan lisää kulutusta dietille ja rasvasta jatkaa palamistaan. Mutta sitten mä oon herättänyt tämmöistä keskustelua ja yrittänyt, mun mielestä meidän podarit olisi isompia, niillä olisi parempi kyky polttaa rasvaa, jos niiden kestävyyskunto olisi parempi. Eli ajatellaan oikein semmoinen stereotyyppinen podari, kun kävelee näin ja sen kävelyn perusteella hän puuskuttaa jo. Hänellä on niin huono kestävyyskunto, että sillä menee se kaikki happi, mitä se saa, niin se menee sen hetkiseen toimiin. Mutta jos sillä olisi reserviä siellä, ja tämä liittyy tähän tämmöinen anekdootti, tästä ei ole juurikaan tutkimusta,
toivottavasti tulee, mutta se, että me tiedetään, että soluissa meillä on mitokondrioita. Ne mitokondriat on niitä tämmöisiä niin kuin solun energiavoimaloita. Powerhouse of the cell. Joo, juuri näin. Tämä on tämä meemi. Kyllä. Niin se, että mitä huonompi kestävyyskunto meillä on, niin sitä vähemmän niitä mitokondrioita on siellä lihassolussa. Ja mitä parempi kestävyyskunto on, niin niiden mitokondrioiden määrä lisääntyy siellä lihassolussa. Ja nämä mitokondriat on nimenomaan niitä, että missä sitten poltetaan se ylimääräinen niin sanotusti rasva, ja ne antaa energiaa siihen lihaskasvuun. Eli voidaan jopa niin kuin sanoa niin, että miksi jollekin ei kasva lihasta, niin on se, että sillä ei ole niin kuin energiaa tarpeeksi kasvaa. Eli sillä ei riittävästi mitokondrioita niissä lihassoluissa, kun sen kestävyyskunto on niin heikko. Niin tämä on tämmöinen, mistä mä oon niin kuin halunnut herättää keskustelua niin kuin viime aikoina, just, että mä väitän, että meillä olisi parempia, isompia urheilijoita, koska se on totta. Meidän katsotaan back in the days kehorakentajia, niin eihän se ajatus oli vaan, että salilla annetaan kaikkemme, sen jälkeen mennään kotiin ja levätään ja syödään. Niin mitään muuta ylimääräistä ei saa tehdä, koska jotta ei lihakset sula. Mutta se on niin kuin ollut se kulttuuri, treenikulttuuri, ja sä oot voinut voittaa Mr. Olympian tekemällä pelkästään niin. Mutta entä jos sulla olisi parempi kestävyyskunto, koska tästä jos mennään salille ja ajatellaan, että tehdään niin kuin maksimikyykkysarja, 16 kyykkysarja, niin sun pitää vähintään perinteisesti 2-3 minuuttia pitää palautusta sen kyykkysarjan jälkeen, ehkä pitempään. Mutta jos sulla olisi parempi kestävyyskunto, niin sulla riittäisi se 2 minuutin palautus. Se olisi sen jälkeen valmis tekemään sen uuden sarjan sillä samalla painolla ja saman toistomäärän. Kyllä. Niin tämä on semmoinen, me ei voida sitä, niin kuin, tästä ei ole tutkimuksia aiheesta, mutta tämä on niin kuin tämmöinen, on niin kuin ruvennut miettimään sitä, että kun esimerkiksi nämä viimeaikaiset isot, tai paljon näitä niin kuin ikäviä tapauksia maailmalla kuuluu, että on menehtynyt kehorakentajia, niin yksi syy voisi olla, tai niin kuin, yksi syy voi olla se, että niiden heikko kestävyyskunto niin on saanut aikaa sen, että niillä ei niin kuin elimet kestä sitä. Tämä mitokondria-asia on tosi mielenkiintoinen. Mä en ole ikinä edes kuullutkaan tuommoista. Mulle heräsi siinä semmoinen kysymys, että niinku, jos mä sitten vaan niinku teen mun kardion sille, että mä kävelen matolla, niin kehittyykö mulla mitokondriat pelkästään silloin jaloissa vai joka puolella kroppaa? Joo, hyvä kysymys. Pääsääntöisesti varmastikin siellä jaloissa, mutta kyllä myös sitten koko kroppaakin vähän. Silloin kun se veri kiertää ja me tiedetään semmoinen matalatehoinen, pitkäkestoinen kestävyysharjoittelu, niin se parantaa muun muassa ja lisää hiusverisuonten määrää, jolloin meillä on niin kuin mahdollista, että veri menee paremmin sinne lihakseen ja sieltä poistuu myös kuona-aineet paremmin, kun sillä on enemmän verisuonia. Mutta joo, kyllä se on näin, että varmastikin että vähän tehokkaammin jaloissa ne sitten kehittyisi, mutta mä en taas näkisi sitä sitten enää silleen niin kuin ongelmana, että pitäisi ruveta miettimään, teikö mä käsilläkin jotain samalla. Okay. Eli onko siis tuossa äskeisessä perusteella LIS-kardio siis parempi kuin HEAT? No se riippuu, että missä kontekstissa me kysytään sitä. No tässä, missä me puhuttiin, tässä niin kuin mitokondrioiden kehittämisessä. Yleisesti. Niin, no on siinä mielessä, koska se hiitti sitten taas, se kuormittaa elimistöä tai hermostoa, ja se on sitten niin kuin energian tuottojärjestelmältään, se on hyvin samantyyppistä sitten kuin voimaharjoittelukin, se hiitti. Mutta lissi on selkeästi sitten paljon matalampaa, ja se on jopa semmoista, että se palauttaa ja huoltaa meidän kroppaa. Ja tästä tähän niveliin esimerkiksi, niin tutkimuksesta tiedetään, että tämmöinen LIS-harjoittelu, niin se huoltaa näitä niveliäkin. Se pitää aineenvaihduntaa yllä siellä. Tässä on muuten varmaan hyvä katsoa, jos selittää nopeasti ero LIS ja HIIT cardio. Joo, no eli tämä LIS-hän tulee sanasta low intensity steady state harjoittelu, eli matalatehoinen pitkäkestoinen harjoittelu. Ja sitten hiitti, niin on high intensity interval training, jolloin se on sitten niin kuin korkeatehoista intervalliharjoittelua. Eli mitkä olisi niin esimerkit näistä molemmista? No, mikä semmoinen perinteinen, hyvä, matalatehoinen, pitkäkestoinen harjoittelu, niin on just kävely juoksumatolla tai kävely ulkona 30-45 minuuttia, 60 minuuttia, missä syke ei nousisi yli 110-120 ja siihen semmoinen niin kuin perus
nyrkkisääntö on, että pitää pystyä puhumaan puuskuttamatta. Joo, muistan, mä oon yläasteella kuullut terveystunnilta 3P-säännön. Joo, juuri näin. Kyllä. Ja hiitti on sitten sitä, että tehdään semmoisia spurtteja, että mennään all out. Niin kovaa juostaan tai tehdään sitä, kun on mahdollista. Ja välillä sitten pidetään 45 sekuntia, minuutti palautusta ja sen jälkeen uudestaan. Eli nyt kaikki katsojat alkaa sieltä tekemään liskardiota, eikö niin? Mutta se on joka tapauksessa edistää terveyttä. Ja nyt tämä on niinku kiva ollut huomata viime aikoina, että nykyään podaritkin ja fitnessurheilijat tavoittelee niitä askelia. Eli mittaa askelten määrää, 8000 askelta joka päivä, 10 000 askelta, niin se on hyvä tapa. Sehän on sitä lissiä nimenomaan. Musta kyllä tuntuu, että nykyään se on enemmän trendi, kun seuraa somessa noita valmentajista, kun ne aina sanoo, että vähän niin kuin tulee semmoinen, tämä on pakko mainita, että nyt sain asiakkaani tämmöiseen kuntoon ja hän ei tehnyt yhtään kardiota. Ja. Se on nykyään mun mielestä semmoinen trendi ja onko tämä sitten huono trendi ehkä jopa, että ei tehdä sitä kardiota sitten se rasvanpolton kanssa. Kyllä, vai tarkoitetaanko sillä kardiolla sitten sitä hiittiä ja semmoista jos mä ymmärrän oikein, ihan yleisesti ottaen kardiota, että ei tehdä mitään kardiota. Monet nuo pro-podaritkin, esimerkiksi Martin Fitzwater sanoi, että hän ei tee minuuttiakaan kardiota. Joo, kyllä. Joo, no siis taas sitten niin päin, jos me ajatellaan, että kumpi on podarille niin kuin tehokkaampaa, totta kai se kuntosaliharjoittelu on hänelle tehokkaampaa kuin kestävyysharjoittelu. Ja sitten mäkin näen, että se niin tämmöisen niin ylimääräisen kardion ottaminen dietille, niin se on aina se on niin sanotusti ässähihasta, että käytetään se kortti, että okei, nyt käytetään tämä. Mutta kyllä mä niin näkisin, että pitää olla semmoinen perus 1-2 kertaa viikkoa, oli sitten dieetti tai off-season, niin olisi hyvä tehdä sitä matalatehosta pitkäkestoista harjoittelua, että pysyy yllä ja jopa vähän kehittyykin se peruskestävyyskunto. Toki näissäkin asioissa on niin kuin sillä lailla 2 puolta mukana, mistä toinen on niistä niin sanotusti näitä lääkeillä tuettuja urheilijoita. Eli kuten Martin Fitzwater ja nämä huippu-urheilijat, pro-podarit, ja ne on sitten mun mielestä aina meidän täytyy huomioida näissä keskusteluissa. Totta kai. Ja sitten toinen on se, että riippumatta siitä, onko avustettu urheilija vai natu-urheilija, mikä on lähtökunto, niin se niin kuin kardio on, niin kuin, että miten paljon kardiota tehdään. Kyllä. Esimerkiksi muun muassa Mika Sihvonen, hän ei niin sanotusti ei tee kardiota, tai joskus olisiko niin, että viimeiset 2 vuotta se on tehnyt 2 prepille yhteensä 2 vai 3 kardiota kertaa. Niin, että se on niin kuin tosi paljon, mutta taas Mikalla on aina se lähtökunto niin hyvä. Kyllä. Se, niin kuin tämmöisiä asioita meidän täytyy myös huomioida ihan katsojille tuoda esille. Tähän nyt kun puhuttiin Martinista, mun ja Valterin yksi lemparipodarista, niin mennään vähän maailmalle. Tai tuodaan vähän muu maailma tähän. Saanko yhden asian tämän kardio vielä ennen? Semmoinen mielenkiintoinen asia, kun tiedepuolella sanotaan hyvin paljon sitä, että sille ei ole mitään väliä, että missä vaiheessa päivästä teet sen kardion. Mutta sitten kun me seurataan, niin kehonrakentajia ne aina poikkeuksetta tai lähes poikkeuksetta, ne puhuu siitä, että aamulla tyhjällä vatsalla. Ja mun omakin näkemys on se, että se on se kaikista loogisin, koska sä oot ollut ekaksen paastotilan, sit sä menet tekemään sitä kardiota. Niin mistä se sun keho vetää sen energian siihen kardion tekemiseen? Niin mun mielestä järki sanoo, että se ottaa silloin sen rasvavarastoista sen energian, koska siellä verenkierrossa ei ole sitä glukoosia. Mutta nyt jos mä syön eka ja menen sitten tekemään sen kardion, eikö se ota se keho sitten sieltä verestä sen glukoosin sen kardion tekemiseen ja sitten rasvanpoltto ei olisi niin tehokasta? Vai onko tämä ihan huuhaata? Hyvä kysymys. Tämäkin ei ole ehkä enää nyt niin tänä päivänä hot topic. Tästä 2015 tuli hyvä tutkimus, Schoenfeld et al. Ne osoitti sen, että ei ole väliä. Tosiaan, tehdäänkö se tyhjällä vatsalla aamulla vai tehdäänkö se sitten iltapäivällä. Mutta huomioida nyt muutamat tekijät. Sä oot jäljellä tuossa, mutta vähän mä vielä tarkennan sitä. Eli se, että se, vaikka siinä suorituksen aikana, niin sitä kroppa ei käytä pelkästään sitten verestä olevaa sokeria, vaan se nimenomaan käyttää siellä lihaksissa olevaa sokeria, glykogeenivarastoja. Siitä se lihassupistus saa energiansa. Ja
Se on niinku just näin niinku loogisen päättelyn perusteella voisi ajatella, että sä oot yön paastonut ja sitten sä lähet, niinku sulla jatkuu se rasvanpolttotila kropassa, mutta siihenkin vaikuttaa paljon se kardion intensiteetti, kuinka kova tehoinen se on. Jos on matala tehoinen, niin sitten se niinku ikään kuin se sama tila jatkuu, mitä oli yön aikana. Ja mistä se ottaa sen energian, niin se ottaa sieltä lihasten glykogeenivarastoista. Ja sitten jos niitä ei ole, eli ollaan ketogeenisellä ruokavaliolla, niin sitten se keho muodostaa ketoneista sitten sitä sokeria käytettäväksi. Mutta tästä voitaisiin puhua pidemmästikin, mutta se lyhyt niin kuin vastaus on siihen, että tiede sanoo, että joo, ei ole väliä, mutta tästä me päästään taas siihen yksilöön. Jotkut saa päivän paremmin käyntiin sillä, että ne menee aamulla tyhjällä vatsalla. Se on hyvä tapa herättää itsensä siihen päivään ja tulee energinen olo. Ja sitten, että ei olisi aikaa tehdä muuten päivässä sitä kardiota, niin tee silloin aamulla tyhjällä vatsalla. Joo, mä huomasin silloin itse ainakin prepillä, että kun aamulla kun teki sen niin tyhjällä vatsalla kardion, niin se päivä starttasi ihan eri tavalla käyntiin. Että ei ollut enää silleen niin kohmeessa. Ja muutenkin musta oikeastaan tuntui jopa, että se mun nälkätaso oli pienempi. Mun ei pitänyt heti päästä syömään. Mutta normaalisti mulla olisi silleen, että tekisi mieli mennä saman tien syömään. Mutta sitten taas toisaalta kun miettii, niin se kardiohan pitäisi, monesti sanotaan, että offilla jo, että tee kardioita sen takia, että sä parannat sun ruokahalua. Niin aika jännä sitten, että mulla oli prepillä toisinpäin, että se jopa laski sitä mun ruokahalua se, että mä tein aamulla sen kardio. Niin. No ainahan treeni, kova fyysinen suoritus, niin sen jälkeen eihän sulla ole nälkä. Sehän on semmoinen peruskikkakin, jos kisadietillä tulee niitä hetkiä, että se nälkä on loputon eikä se meinaa lähteä. Jos on valmennettava soittanut mulle, että Ville, mitä mä teen? Mä sanon, mene kävelylle. 30 minuuttia käyt kävelemässä, niin sen jälkeen sulla ei ole sitä nälkää enää. Koska se kroppa on, niin tavallaan, että se ei ole enää siinä lepää ja imeytä ruokaa tilassa, vaan se on niin hyvä keino siihen. Okei. Joo, mielenkiintoista. Niin tosiaan mennään sitten vähän maailmalle päin. Mitä sä koet, että miksi me suomalaiset ollaan näin huoneet? Tämä on nyt vähän liioiteltu järjestetty. Niin, miksi me ollaan näin huonoja ja me ei pärjätä maailmalla? Näetkö, että maailmalla tehdään jotain toisin? Ei, mutta eikö ihan IFBB-puolella pärjätä, mutta NPC-puolella ehkä niin? Niin mä tarkoitan, se on ihan totta hyvä pointti, mutta tarkoitan yleisesti. Kyllä me IFBBn puolella varsinkin naiset pärjää aika hyvin. Joo, ja mehän pärjätään todella hyvin. Me ollaan viime vuonna maailman paras maa naisissa. Mutta se on totta, että miehissä ei olla niin hyviä. Ja no varmasti yksi iso tekijä, mikä vaikuttaa, niin on tämä testaaminen maailmalla versus minkälaista se on Suomessa. Ja tässä on paljon puhetta, että suomalainen urheilija on eriarvoisessa asemassa. Ja se on tietyllä tapaa totta. Että meillä suokin toiminta on maailman parasta ja antidoping toiminta ylipäätään. Ja sehän lähtee siitä, että suokkihan saa suoraan valtion budjetista rahat. Ja ne suunnittelee oman toimintansa joka vuodelle ja niiden perusteella tekee testejä. Sitten eri lajeissa, ketkä kuuluu siihen. Ja niin kuin esimerkkinä tässä oli nyt meillä justiinsa IFBBn puolella, niin nyt edellisenä viikonloppuna kilpailu Dubaissa. Ja siellä oli, niin kuin näki selkeästi, että ne miehet eivät varmastikaan ole natuja. Olen samaa mieltä. Niin, että miten se voi olla näin? Että miksi siellä ei testata, niin se johtuu siitä, että kaikkialla muualla maailmassa se ajatus on, että se lajiliitto joutuu maksamaan niistä testeistä sille paikalliselle suekille. Ja se keskimäärin yksi testi maksaa 1,000 euroa. Jos ne haluaisi testata vaikka top 6 joka lajista, niin se summa olisi aika sievoinen. Mutta kun meidän ei tarvitse olla onnellisessa asemassa siinä, että meidän ei tarvitse sitä huolehtia. Meidän ei tarvitse maksaa yhtään mitään niin kuin SFU:na. Niin siksi se on niin se ero näin kova. Mutta sitten kun taas mietitään niin yleisesti koko kehorakennusmaailmaa tai perhettä Suomessa, huolimatta siitä mikä liitto on takana, niin ollaanko me huonompia, niin ehkä siinä varmasti tulee semmoinen myös sitten semmoinen, mä oon jossain yhteydessä tämän sanonutkin, että miksi meidän urheilijat, kun katsotaan vaikka top 6, näyttää kuitenkin niin eriltä kuin maailmalla sitten jossain olympiassa top 6 tai no se on vähän huono esimerkki, mutta vaikka joku jossain toisessa maassa. Niissä on selkeästi niin kuin ero. Missä mennään vikaan. Niin
En tiedä, se on hyvä kysymys. Liittyykö, toki tullaan taas siihen, että tähän varmasti liittyy, niin kuin äskenkin puhuttiin, muiden asioiden yhteydessä genetiikka. Siitä varmaan ollaan kaikki samaa mieltä jollain tasolla. Liittyykö siihen muun muassa se arki, miten se arki eletään, sen ihmisen, sen urheilijan arki? Et elääkö suomalainen, tai voisin kuvitella, että lähes 9%, ellei ole korkeampi prosentti, suomalainen fitness kautta bodari, niin kuin urheilija, bodausurheilija, elää sille, että käy päivätyössä ja sitten sen ohella tekee sitä urheilua. Ja se on tietysti täysin erilaista se, kuin se, että maailmalla oleva Pekka tai Niina tuolla jossain toisessa maassa tekee sen kokopäiväisesti. Kyllä. Saattaa jopa harjoitella 2 päivässä. Ja se bodaus on sitä koko arkea, niin olisiko tämmöinen? Mä oon itse kyllä eri mieltä tuosta. Mun mielestä suurin osa, koska mä seuraan tosi paljon niin ammattilaiskenää ja suurin osa siellä käy ihan päivätöissä. Niin tarkoitat maailmalla? Niin, myös. ihan maailmalla. Suurin osa käy kyllä päivätöissä, että se on siitäkin. Mun oma näkemys tuohon asiaan on se, että kun mä katsoin suomalaisia podareita, niin tosi monta voimapodaajia. Ja siis tuntuu, että se asia, millä halutaan leuhkia somessa jatkuvasti on se, että nostellaan isompia ja isompia rautoja. Mutta mä en itse usko siihen, että se on se, että koko ajan vaan nostaa isompaa rautaa. Että se on voimanostoa. Että ei se mun mielestä sitten ole enää podaamista. Että kattelee ihmistä, että minkälaisia ne treenitekniikat on, niin en ihan maailman kauneimmasta päästä on. Nyt puhun siis täältä NPC-puolella olevista kisaajista enemmänkin kuin niin tuolla IFBB-puolella. Niin, mä itse uskon, että se on siinä, koska kyllä siitä kun seuraa, että minkälaista arki monilla on, niin se vaikuttaisi kyllä olevan ihan semmoista hyvin lihasmassan kehitystä tukevaa. Mutta sitten voisiko siellä olla just esimerkiksi nämä valmennusfilosofiat Suomessa, varsinkin just tuolla NPC-puolella, niin olisiko ne sitten aika jälkeen jääneet niin sanotusti. Et mäkin olen tosi monelta tutulta kuullut, että niillä on ollut niin näitä valmentajia, ne ainakin omaa korvaa kuulostaa ihan tosi oudolta. Munkin tuo ensimmäinen valmentaja, niin mitä sekin ohjeisti mulle, niin ne on tosi semmoista vanhaa tietoa. Silleen, että semmoista tietotaitoa, kun viedään vietäisi tuolle ulkomaalaisille, niin ne miettisivät, mitä hittoa tämä on. En mä tämmöistä tee, että ei esimerkiksi perehdytä niin tarkasti siihen, että miten se kroppa imeyttää sitä ruokaa. Et suomalaiskin monesti että syödään tosi paljon, syödään, että pulkataan tosi kovaa tahtia. Ja sitten kun sä et ole sitä, mitä sä syöt, sä olet sen, minkä sä imeytät. Se, että jos se ravinto imee, että sä läpipaskot sen ruoan, niin ei se nyt hirveän hyvä lopputulos. Ja jotkut väittää, että monesti sekin on se syy, että minkä takia monilla podareilla on iso maha. Sen takia ne vaan työntää sitä ruokaa tosi paljon suuhun ja sitten suoliston toiminta on tosi huonoa. Ja se, niin. Joo, tää on itse asiassa tää on oma keskustelu on tää treenaaminen. Mä näen siinä, että meillä on paljon parannettavaa siinä. Ja jo yleisesti, nyt anteeksi kaikille miehille, mutta mä sanon, että me miehet, me ollaan huonompia treenaamaan kuin naiset. Jos me yleisesti katsotaan salilla, niin keskimäärin niin naiset on aina paremmassa kunnossa kuin miehet. Niin on, se on ihan totta. Entä onko se jotenkin tämmöinen, että me ei siedetään siellä epämukavuusalueella olemista riittävästi ja tehdään vähän semmoista liian mukavuusaloharjoittelua? Vai olisiko se enemmän se, että miehillä on enemmän se ego siellä mukana? Musta tuntuu, että naisilla ei ole egoa mukana, kun ne treenaa. Sekin. Ja tässä on varmasti monta tekijää. Ja ehkä yksi semmoinen tämmöinen tavallaan fundamentaalinen, perusteellinen ajatus. Me jotenkin hirveästi pelätään sitä, että se lihas häviää tai se katoaa tai se lähtee pois. Se on ihan totta. Ei se lähe. Se ei todellakaan lähe. Jos ymmärretään lihaskasvu, sitä on kahdenlaista. Sitä on tämmöistä myofibrillä, eli lihassolut oikeasti ne kasvaa paksuutta. Sormi tästä lihassolu lähtisi kasvamaan paksuutta. Ja siellä proteiinirakenteet lisääntyy, se on se yksi juttu. Mutta toinen juttu on sarkoplasminen lihaskasvu, eli se nesteen määrä siellä lihaksessa lisääntyy, jolloin se lihas kasvaa sitten kanssa kokoon. Niin se, että jos dietillä se lihas pienenee, niin mä uskon, että se on ainoastaan sitä nesteen vähenemistä siellä lihaksesta, ei sen proteiinirakenteen vähenemistä. Mä oon ihan samaa mieltä. Koska se on niin epätaloudellinen, ei kroppa halua menettää sitä, kun se on sen vaivalla itselleen saanut.
Niin jo niin kuin monessa jotenkin asiayhteydessä on tullut esille se, että no mä teen tämän takia, koska jotta mulla ei vaan nämä lihakset lähde. Niin sitten tehdään asioita ehkä vähän niin kuin hölmösti. En tiedä, tämmöinen ajatus mulla tulee niin kuin mieleen, että mikä niin kuin meillä suomalaisessa isossa kuvassa on ehkä verrattuna sitten maailmalle. Ja varmasti tuossa valmennusosaamisessa niin meillä on niin kuin vielä kehitettävää. Joo, mielenkiintoista keskustelua. Itse ehkä näen vähän niin asian, että katson paljon erikulttuurisia podareita, ihan turkkilaisia, brittejä, jenkeistä, niin ne vähän kaikki sanoo, että esimerkiksi turkilainen saattaa sanoa jo, että menin Milosille valmennuksen tai X-valmentajalle, niin kuin huippuvalmentajalle tai jollekin toiselle, niin ei ne niin kuin esimerkiksi NPCn puolella, ei ne lääkeaineet ollut sen erilaisempia tai isompia. Jollain oli vähän isommat, jollain vähän pienemmät, mutta se on se mun mielestä se treenaaminen ja se kuinka sä treenaat ja sitten kuinka sä syöt, niin kuin Valtteri sanoi. Että, ja sitten tietysti se voimabotaus on mulle sellainen punainen, ei niin kuin, että mä en, että mulla on paljon kavereitakin tuossa somessa, kun ne laittaa just niitä videoita, että ne nostelee satoja kiloja ja tekee 3, 4, niin ja ihan SKL Suomen mestarikin en kerro vuosimalliin, niin treenaa sillä tavalla, niin en mä niitä pysty kyllä katsomaan, että musta se on. Kyllä. Et kun täytyy muistaa, että kehoa muokataan. Kehoon ei halutaan välttämättä lisätä maksimaalista voimaa, vaan oikeassa botauksessa sen muokataan. Kyllä. Ja silloin ei tarvitse olla maailman vahvin mies. Ei tarvitse, mutta siinä on niin tietty totuus siinä on taustalla, koska voimahan kasvaa 2 tapaa. Voimahan kasvaa sillä, että me treenataan voimaa, jolloin meidän hermosto kehittyy siihen ja painonnosteet nimenomaan tekee sen mahdollisimman niin kuin optimaalisesti, jotta niiden kehonpaino ei nousisi ollenkaan, mutta ne saisi mahdollisimman paljon voimaa itsestä irti. Ja toinen tapa on sitten, kun lihaksen pinta-ala kun kasvaa, eli lihas kun kasvaa kokoa, niin se pystyy kehittämään enemmän voimaa. Mutta sitten taas niin kuin se ajatus näin, että mitä enemmän voimaa sulla on, niin sitä enemmän kasvupotentiaalia sulla on. Se on niin kuin hyvä muistaa. Että se pitää niin kuin tietyllä tapaa pitää mielessä, että aina pienillä painoilla, pitkiä sarjoja, päätyy asti reenaaminen, niin se ei ole se, välttämättä se paras optimaalinen tapa. Et siellä se tasapaino pitää löytyä siinä, että mä jossain määrin pyrin kasvattamaan koko ajan voimaa joka puolella. Mutta se on ihan totta, että onko järkeä siinä maastavedossa pyrkiä niin kuin saamaan mahdollisimman paljon painoa paikasta A paikkaan B tai penkissä, koska se loukkaannusriski on niin suuri. Kyllä. Ja sitten toiseksi se, että no onko se nyt niin tehokas sitten kasvattamaan lihasta, jos sä vietät puoli tuntia sitten saliajasta sen penkin tekemiseen ja sitten sulle ei enää jaksamista tehdä muita rintaliikkeitä siihen päälle, niin sä menetät sun gainsseja sillä. Tuossakin on mielenkiintoista just toi niin kuin lihaksen pinta-alan kasvaa, kun miettii, että miten hitaasti se lihas loppujen lopuksi kasvaa. Ja niin kuin, ei voi olettaa sitä, että jos ajattelet, kuinka hidas se lihaskasvu on, että niin kuin tämmöisen hitaan prosessin yhteydessä ne niin kuin painot nousis nopeasti ylös. Et silleen, että niin kuin, jos sä lisäät sun seuraava treeniin vaikka 1 kilon lisää niin kuin painoa ja sä saat saman verran toistoa, niin sehän on niin kuin tosi iso niin kuin hyppäys, jos sä mietit sitä, että niin kuin, jos on itse se aktuaalisesti se lihas, joka on kasvanut, joka tuottaa sen uuden voiman, vai onko se hermostollinen voima, vai onko sitten kyse se, että ajatellaan, että siis tekniikka pysyy niin kuin täysin samanlaisena. Niin se, että voiko edes niin paljon niin kuin 1 treenin aikana se lihas kasvaa, niin en tiedä. Mä en tiedä, onko tuossa tutkimusta, ei varmaan ole. Ei siis meillä ei oikein ole semmoisia hyviä tutkimuksia edes osoittamaan sitä, että kuinka paljon sitä lihasta pystyy kasvamaan. Se on haaste, kun sitä on hankala mitatakin edes. Ei sitä pysty mitata mitenkään suorasti. Mehän pitää aina mitata sitä niin kuin rasvatonta kehon massaa ja sitten katsoa muitakin samaan aikaisesti ympärismittoja ja mahdollisesti kuvia ja kaikkea. Sehän se niin kuin ongelma tässä tavalla on myös kehonrakennuksessa, kun meillä ei ole selkeä mittariasia. Me ei voida lihaskasvua mitata selkeästi, mutta se on helppo mitata voiman kehittymistä sillä, että jaksatko nostaa enemmän kuin kuukausi sitten. Se on niin kuin hyvä ymmärtää myös siinä. Mutta joo, on tuo hyvä, että löytyy joku mittari, millä seurata sitä omaa kehitystä. Niinku, se on ehkä se helpoin mittari vähän. Niinku. Mutta sitten siinäkin melkein ohjeeksi sanoisi, että
ota videoita itsestäsi, kun sä teet. Näyttääkö se siltä, että se suoritustekniikka kärsii, kun se paino nousee? No silloin varmaan kannattaa laskea sitä painoa takaisin alaspäin silleen, että se pysyy se tekniikka kasassa. Kyllä. Näin mä, niin kuin, tälleen mä itse lähestynyt sitä asiaa niin kuin nyt ja huomannut, että niin kuin, ei mullakaan treeneissä, niin kuin, mulla tosi hitaasti nousee ne kuormat ja toistomäärät. Mutta musta silti tuntuu, että mä niin kuin kehityn melkein nopeampaa tahtia, mitä mä ennen olen kehittynyt. Joo, kyllä. Tervetuloa joukkoon. Hei, kiitos oikein paljon. Tämä oli aivan loistava keskustelu. Me varmaan tällä porukalla saataisiin kymmeniä tuntia keskustelua podcastia tehtyä. Yksi muun muassa asia, mitä tänään ei enää keskustella, on se psyykkinen puoli tässä lajissa. Niin ja miten ravinto? Juuri näin muun muassa. Niin esimerkiksi tuo psyykkinen puoli on semmoinen, mitä meillä Suomessa niin kun valmentajilta tai siinä valmennusprosessissa mun mielestä on aika niin kuin liian vähän huomioituna se, että miten kilpailija voi prepillä, minkälaisia traumoja on hänellä, mikä vaikuttaa siihen preppiin. Tai kilpailun jälkeen niin kuin itselleni niin kuin maailma romahtaa. Nämä on tämmöisiä asioita, että näihin voisi joskus paneutua. Tämä olisi ihan mukavaa keskustelua. No, tämä on niin mielenkiintoinen aihe, että on pakko saada jotain sanoa ainakin. Sano vaan. Semmoisen asian, minkä mä oon huomannut ja mihin monet muutkin on kiinnittänyt huomiota, mitä mä oon kuullutkin, että sanotaan, että okei, otetaan vaikka valmentaja, otetaan kaksi vähän eri nimistä valmentajaa, otetaan vaikka Blue Taylor ja otetaan Hani Rambod. Niin todennäköisesti se Blue on huomattavasti niin kuin vähemmän tunnettu, Hani on tosi tunnettu. Niin ne molemmat todennäköisesti osaa yhtä hyvin sen valmennushomman. Ja no okei, no todennäköisesti Hanihan on saanut enemmän tilaisuuksia niin kuin huippulahjakkuuksilta ja sen takia hänellä on niin paljon niitä voittoja. Mutta sitten se, että miksi sanotaan, että minkä takia Hani on niin hyvä valmentaja, johtuu siitä, että hän pääsee sen valmennettavan niin kuin henkisen maailman parantamiseen niin hyvin käsiksi. Että sen takia hän on niin äärimmäisen hyvä siinä. Hän itse myös otti tuonne sille vähän aikaa sitten, että Jeremy Buendian siinä jaksossa. Mä en itse asiassa kuunnellut sitä, kuinka hän on ollut ilmeisesti hänen vaikein valmennettavaa. Niin. Ja välit oli poikki ja nyt ne sopii ja pidi podcastin äärimmäisen mielenkiintoinen, suosittelen kaikille. Siinä oli tosi, niin kuin, se oli koskettavaa se niin kuin koko tarina ja pystyi oikein sen aistimaan, että mitä on tapahtunut ja sitten Hani muun muassa kertoo rehellisesti, että minkälainen Jeremy oli ja hän sanoi, että hän joutui enemmän jopa hallitsemaan sitä psyykkistä puolta kuin mikään muuta puolta. Kyllä. Jeremy osasi reenata kyllä, mutta näinhän se on, valmentamisessa on kyse vuorovaikuttamisesta. Ja se tekee hyvää valmentajaa, se joka osaa parhaiten vuorovaikuttaa. Kyllä. Koska meillä kaikilla on se sama tieto nykyään käytettävissä. Ei sun tarvitse, kun sä et GPT:ltä kysyä, niin se tieto löytyy. Onko Ville sulle jotain yhteenvetoa tai viimeisiä sanoja? Niin, ehkä mä voisin, niin kuin tästä me puhuttiin paljon tästä harjoittelusta ja siitä, että miten tiede ja miten tämmöinen pro-science, niin tavallaan se mun mielestä se tärkeä viesti on ne, mitä mä oon tässä niin yrittänyt ja ehkä tuodakin esille, toivottavasti onnistunut, mutta siinä, että myös se, että ei lukkiuduta siihen, että onko se nyt 10 työsarjaa vai 15 työsarjaa, kumpi on optimaalisempi. Tämä tutkimus sanoo tätä ja tätä. Mene sinne salille, ala tekemään ja ala seuraamaan treenipäiväkirjalla, miten sä lähdet kehittyä. Ja sitten jos joku ei kehity, joku lihasryhmä, muuta sen sitten työsarjaa vähän tai volyymia vähän. Ja sitten kun sä löydät sille sen sweet spotin, niin silloin sä pääset parhaimpaan lopputulokseen. Tuossakin ehdottomasti sitten hyvä huomioida se, että se kehitys on meidän laissa tosi hidasta. Että älkää ihmiset oikeasti olettako, että voitte niinku viikoittain alkaa tekemään mitään muutoksia. Että antakaa aikaa sille. Et useampi kuukausi mieluummin. Ja just siitä kuntokuvien perusteella katsoo esimerkiksi, että okei, että ollaanko tässä menty eteenpäin näillä alueilla, millä halutaan. Kyllä. Se on tässä lajissa on se haastava puoli on se, että miten hidasta se kehitys on. Valttio. Näin se on. Kyllä. Varmasti semmoinen hyvä aikamäärä 3 kuukautta. 3 kuukauden välein hyvä mitata. Ottaa kuvat, käydä kehon koostumuslaitteessa arvioinnissa, ottaa ympärysmitat, katsoa
painot treeniliikkeissä, minkä verran ne on kehittynyt viimeisen 3 kuukauden aikana. Jos ne kaikki näyttää siltä, että sä oot kehittynyt, niin sit sä voit olla aika varma, että sä oot kehittynyt. Niin, jatka sitä tekemistä, älä muuta sitä, mitä teet, jos se toimii. Kyllä. Jes, mun oikeastaan itse oman viimeiset sanat on se, että tänään puhuttiin paljon tutkimuksista ja käytännön asioista, niin yksi juttu haluaisin tuoda esille, varmaan tulikin tuossa, että on kuitenkin yksilöitä, joille voi toimia mikä vaan, missä vaan yhteydessä näin. Kyllä. Tässä on yksi esimerkki muun muassa. No ei mä nyt sano on niitä vaan yksilöitä, jotka ovat hyvin lahjakkaita. On. Syötät niille minkälaisen treeniohjelman, minkälaisen asian tahansa, niin se vaan toimii. Kyllä. Tätä on nähty useinkin. Kyllä. Mutta hei, kiitos oikein paljon kun jaksoitte kuunnella. Ja tästä tuli normaali ja pidempi jakso, mutta tässä on paljon tietoa. Tämän videon voi katsoa vaikka 2 kertaa, kun menee salille ja tekee kardionsa. Tai syö. Tai niin. Kiitos Ville, kun tulit. Kiitos paljon. Kiitos.